Mä aloin kiusaamaan alakerran akkaa, kun normaalin elämään kyllästyin. Mä käänsin sen postin, tapoin koiransa rakkaan ja uhkauskirjeitä lähetelin. Sille jatkuvasti soitin, luurin huotin, kun makuuhuoneen katon reijätä tsekasin. Yöllä rapussasin, ovea potkin, postin luukusta tiputin hämäkin. Se huusi 002, saako poliisille, joku hullu mua täällä riivaa. Chubidua, ette saa, tämä linja kulkee vain yläkertaan. Se kirje sai mies vainajansa nimellä, ja anteeksin olin keksinyt hävyttömän. Ikkunasta huusin äänellä kimeällä, kun lasia yritin särkeä. Poliisille akka usein soitella koitti, ja apua kerjäsi huolilleen. Haloo? Täällä konstaapeli Kormi, pyydän. Yläkerran epeliä puhelimeen. Naapurit luuli, että akka oli hullu, tai pahasti luulo sairainen. Kun kikkuja sata oli sille tilannut, ja valkoisia rottia korilliseen. Sen huusi 002, saanko poliisille, joku hullu mua täällä riivaa. Ette saa, tämä linja kulkee vain yläkertaa. Se huusi 002, saanko poliisille, oveni on takaan lukossa. Tien sen, kaikki pakotiet on tosiaankin tukossa. Se huusi 002, saanko poliisille, hullu riiva mua painajaisineen. No eipäs nyt noin, rauha pieni yläkerran. Kyllä kuuntelee se huusi 002, saako poliisille. En kestä enää minuutin vertaa. Täällä konstaapeli Kormi. Soitit kakka viimeistä kertaa. Se huusi 002, saako poliisille. 002, saako poliisille. 002, saako poliisille. Ette saa.